Moi! Nyt mä teen mun kaverin Sakan kanssa lyhyt elokuva. Siskokset. Vai mitä? Joo. No, eiköhän mennä videon pariin. Nauttikaa. Sisko. Sisko. Anna nousta sieltä. Sisko. Kun aika herätä. No, kato mikä mun siskot nousivat ylös. Nyt mä menen niinku Tää on aika kuuma. Niin on. Katsokaa. Spinneri. Niin on. Laitetaan vähän tukkaa. Ja sitten Joo, mun sisko on nyt ikässä. Ja mä en nyt tiedä mitä mä teen. En varmaan vielä nukkumaan. Mut joo, sisko, no, mulla on herätys 2:00. Ja sun pitää sitten herättää mut, käykö sisko? joo. Ei. Ja Mä oon tämmönen pieni koiranpentu. Mä tykkään kapsutuksesta ja leikkimisestä. Mä tein IGC tämmösen pienen jutun. Niin Annika meni ehdottamaan Lotta. siskon. Sisko. Nyt herätys. Ihan sama, sit mäkin tuun. Mä oikein valtaan. Mitä ei tullut mitään? Mennäänkö me Pois sängystä. Sun nousi pitää kiinni. Mitä ihmettä täällä? Niin siskot pelleilivät. Sisko. Mitä sä kuuluu suoraan? Sisko. Oi pöhkös, ei sisko herää. Voisi mennä. Ei tehdä tätä videota, koska tämä meni pieleen. Katsotaan se.